Wow. Ne nää paniikkia. Ne näkee muut, ne kaikki ampuu mua. Tulee! Mä en näe vittu mitään. Ammat tosta vitu catchet. Ei! Jee! Ui! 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 On Janice. Vitsi, minä patsia nyt satsana. Saat lainaa. Et saa. Paniikki sai sen. Kakapisa. Mikä? Tää penderi. Oi joo. Jotain suon, oota. Ei, tuu takas! Ainoa me spawntin. Lopeta, tuu takas. Älä paniikki, please. Send help. Miksi se juoksee sua karkuun? Ei kun kaveri. Mitä Musta tuntuu, että paniikki laittaa, se menee edes takas. Missä kerroksessa se on? Onko En tää mä hajua? tiedä. Mä oon täällä piilossa. Vittu. Havaitsu Mitä sen. tapahtuu? Curator! Älä vittu! Saatanan perkeleen lapset. Se oli pankinkki. Miksi tää Ei saa. Tuhma. Kiitos. Oho, pff.